Juna, taas. Yes! Eka easy! Syökyy kaikkiin mitä niin. Se hyvä meistä kans käy. Niin, mutta Vai onks tää parempi? tää on ehkä vähän parempi. Käydään vielä tänään tsiilaan minkälainen se on. Joo. Jalka. Joo. Kuvaus. Varovasti älä juokse. Kato. Siellä se juna tulee, kun sä kujaa vähän kauan. Älä hyppä niin paljon. Ei kun noilla älä vedä sille niin paljon. Joo. Tää haju! Niin. Kohta tulee semmonen juna, kun menee kovaa. Kohta voi tulla se. Sieltä. Tää menee viuus. Noin, siitä. Se lähti. Tästä. Haluatko? Nyt tulee semmonen, mikä menee lujaa. No lujaa menee. Katso. Katso. Ui kun se tulee kovaa. Miten noit tulee hyvin noit pitkän matkan? Niin. Varmaan sen takia, kun ihmiset menee... Mikä tulee? Meneekö kovaa? Tää oli se sama. Se pysähtyy. Jahas, SM5 siis. Mut se pysähtyy. Ilman liilaa. Mulla on tässä joku video, missä on liila. Tullaan vähän taaksepäin, jos täällä. Noin. Oho. Se pysähtyy tonne, koska se on vaan... Lyhyt, kato. Nyt tehdään Niin. ruukkipäivä. Jep. Niin paljon ihmisiä. Niin. Kaikki ne hyvin. Ja sit sieltä tulee polkupyörä. Jesper vaan rannittelee polkupyörä. Henna vaan. Joo. Tulee yli 5 minuutin videoita. Ja tuolla ei... Hei, me ollaan nähty toi juna, mikä tuolta tulee niin aiemmin. Se on liila vikana ja... Tulee polkupyörä. Isi, kuulit sä? Tuolla on liila vikana ja sit... Sulla on jo vielä toinen tänne. Niin on. Sieltä tulee heti tän jälkeen ohittava. Tulee kovaa. Ja täältäkin tulee ohittava. Ekana tää. Ja sit liila. Ja sit sieltä. Ei juma miten pitkä. Siis ihan mieletön Tulikohan toi video alle? Toivottavasti tuli. Joel, tsiikaa nyt toi. Joel, kato tuota. Veturiisi!
Tästä menee ihan järjetön trafiikki. Siis tässä pari minuutin sisällä on mennyt 5 minuutin suurin piirtein. Siis on mennyt ihan törkeästi trafiikkia. Sinne menee. Ja taas juna junan perään. Moikka! Hyvin moi! Joo. Nyt tulee taas pysähtyvä. Siitä meni alle minuutti, kun se ohittava meni. Peruta. Tänne päin. Nyt menee juna. Mennään lähelle. Vahingoittaa. Raiteille.